Miten Turku ja Tampere ylipäätään voisi verrata keskenäs? No, mä olen nyt menossa Hansa-kortteliin, Turun kauppatorin vieressä olevaan suureen liikekeskukseen. Tämä Taalia on ensimmäinen näistä 5 kokonaisuudesta, joka on valmistunut silloin joskus kauan sitten. Ja täältä löytyy matkamyymälää, puhelinkauppaa, kultaseppää ja vaikka mitä. Nyt mä menen Kultataloon 3. kerroksen ravintolamaailmaan. Siellä on nyt joku grand opening näköjään menossa, eli joku osa on vähän parannettu. Sitten Postipankin talona tunnettu ennen vanha, nykyään ehkä Stockmannin aukio on täällä. Vasemmalla on Antintalo, josta on kyllä oikeasta Antintalosta jäljellä enää pelkät raamit. Viimeisessä kulmassa on sitten Sant Erikin rakennus. Aiheellinen kysymys. Onpas tänään kaunis päivä. Nyt on kiva lähteä Tampereelle näin mukavalla ilmalla. Huhhuh, onneksi mä olen näin sporttinen. Mä en olisi muuten kyllä ehtinyt koko tähän junaan. Tämä lippujen uusi hinnoittelumalli, tää on muuten tosi hyvä. Nyt on aina vapaita paikkoja, vaikka kui paljon. Yleensä mä matkustan rantarataa pitkin, mutta kyllä tämä Toijala-ratakin on kiva. Tässä voi vaikka idyllistä Raunistulaa katsella täältä ihan uudesta näkökulmasta. Ja sit tultiin Tampereelle. Eikä mustaa makkaraa näy missään. Mä olin ihan unohtanut, ettei Turun asemalla ole enää mitään pankkiautomaattia, mutta Tampereen asemalla on. Tampereen löytyi ennen vanhaa aina pikatappi. Eli takaa vuosina täällä oli Tampereen aluesäästöpankki. Ja niiden omat pankkiautomaatit, niissä luki aina pikatap. Silloin käytettiin niitä. Nyt on kaikki ottopisteet, melkein kaikki koko Suomessa. No niin, ja nyt tulee rahaa. No jaa. Älkää nyt suuttukaa turkulaiset, vaan mun on ihan pakko sanoa, että mä ihailen näitä tamperelaisia. Siitä, että ne jaksaa olla täällä. No niin, tuolla näkyy jo Koskikeskus. Kohta päästään katsomaan, mitä siellä on. Onkohan tossa nyt niiden pääsisäänkäynti, etten mä vaan mene mistään palvelusväen puolelta sisään. Katsotaan. Täällä on Life ja Arnolds ja Bodyshop ja Lindex ja Stadium ja tämmösiä. Ihan samoin kuin on tuolla Turuskin. Mitäs jos mä hankkisin tämmöset siniset kehykset? Eikö näytä kivalta? Ja nyt herkuttelemaan. Aika jännä, että Turussa on Kultatalo, mutta täällä on vaan kuparitalo. Tampereen Stockmannilla on pyörivä kello. Turussa se on vaan paikallas koko aika. No, sit ilta hämärtyy kohti ja nyt on aika lähteä takaisin Turkuun. No niin, sit ollaan Turussa taas. Pääsee suihkuun ja nukkumaan. Se hyvä puoli tässä Turussa ainakin on, että täällä ei ole ollenkaan semmosia hissejä, missä olisi rikkinäisissä hisseissä lappu, että lähin toimiva hissi on naapuritalous. No, toisaalta en mä ole kyllä ihan varma, että onko Tampereellakaan oikeasti semmosia.